No niin! Grillikausi jatkuu. Tänään syönnään grillipaletti. Ja nyt tuulo on sitten, että ei maha mitään, jos tuulo ottaa mikkiä, kun täällä on hirveä myräkkä. Eli tässä on naudan grillipihvi marinoitu, sitten löytyy viljaporossa filepihviä, broideri sisäfilettä, pehmeän pippurillinen. Eli siinä on possua, broileria ja nautaa. 1000 grammaa, 2 pakettia. Näillä lähdetään liikkeelle. Juhannuksena lisää grillausta ja hurjia tarinoita elämästä. Annetaan grilli siinä valmistua. Ja sitten Instagramin puolella on, siellä on sitten ne jikit nyt arvonnassa, mitä minä näetin. Muutama kilo jikeitä käykää Instagramista, pottukoira Instagramista kahtomassa, niin sieltä ruppee selviämään. Että perjantaina minä arvonne sitten ja näin nikkästi. On ollut semmonen myräkkä tosiaan, että ei se oo kalakka, niin on huonolla otilla. Semmoista pikkunäperrystä ja muutamia silippuja sieltä tieltä, mutta on ollut huono haakekin, niin ei millään, ei sitten millään. Minä menen tuonne uusille paikoille, minä tiedän tuossa pari semmoista mukavata kaasikon tynkkeä. Mutta mukavata aluetta, missä pinturilla voisi sitten vähän näprätä videolle haakijakso ja testata sun niitä kirapalan vieheitä sun muita, mutta nyt on semmonen keli, että ei sitten. Minähän tähän veneeseen ajattelin, että sitäkin on kysytty monesti, että mikä vene. Tämä on ruotsalaisvalmisteinen vene, alumiinivene. Siellä on ponttonia sisällä ja sillähän on ponttonit noissa. Tämä ei uppo, tämä vene, vaikka tähän löytäisi vettä täältä. Se ei uppo. Kyllä sinne vettä tullut, mutta se ei mene pinnan alle. Se jää tuohon sitten kellumman, mutta pohjaan se ei mene. Ja tässähän minä ajattelin, että tämän penkin väliin ja tuo keskipenkki. Niin tähän ajattelin, että olisi helppo ollut tehdä tuommoinen heittoalusta, missä seistä ja sitten heitä, tuollahan nyt ei tarvi kuin tuotilla olla mistä ajia ja tähän tekis muottonsa, mistä sen tekisikään materiaalista ja siellä mennään veneen näköjä, niin jos tekisi, sehän periaatteessa voisi olla, kun nuo 2 penkkiä riittää tuoisi joku jalaka ehkä keskelle, mutta se voisi olla semmoinen irrotettavakin, että siirrettävä alusta, että sen laittaa silloin kun laittaa ja näin poispäin. Mutta siinä voisi sitten ylempänä kun heittelisi, niin, tai korkeammalta kun seiso ja heittelee, niin se on aina mukavampi. Kyllähän minä tästäkin joskus heittelen, että minä se, tässä seiso, tässä keulassa. Jokuhan sanoo kerran, että miksi siinä pitää kaetteet olisi tässä seiso, niin ei siinä tarvitse, että pitää olla aika helvetin huono tasapaino, jos et pysty tässä seisomaan kaatumatta tässä keolassa. Eihän tässä ole niinku mitään, vaikka tuuli, vaikka niinku tämähän on vakka, eihän tämä nyt tästä, jos tästä nyt onnistuu järveen tipahtamaan, niin sitten pitää olla helvetin huono tasapaino. Niin iso kaljamaha, että se vettä sitä painovoimaa moni niin pahasti eteen, että jos kala tärppi, niin saat nokallaan tulla pitun järvessä. Mutta semmoista alusta en minä tiennyt, lähdenkö minä sitä totteuttamaan, mutta sama aikaa, se vittu seessoko tuolla vaan. Mutta sillä voisi hifistelläkin, jos haluaa. Mutta katsotaanpas sitten kohta rillihommia ja meikä ruppee tuossa rillaamaan ja tuota. Sitten pitää siihen Sonyin kameraan tosiaan se linssi hommata. Pitää tehdä video sitä vaihosta sitten. Ja tahtosan. Joku $90 maksaa se linssi. Ja se on tosiaan semmonen linssi, minkä minä tillon, mistä saa sitten sen kalasilmeefektin pois. Se häviää kokonaan kuvasta se pyörä. Se on niinku ihan videokamerassa kuva sitten. Kuva, että kun Action kamerassahan on, niin sehän on se pikku kalasilmä. Sonyissa se on aika vahva, mutta se lähtee sitten pois, kun vaihtaa linssi, että periaatteessa ihan hyvä, kun se menikki se linssi, niin minä en tiennytkään, että niihin sop niin helposti ne vaihdettua, niin se on kahdella ruuvilla lähtö, se kotelo aaki ja se lähtee pyörittämällä se linssi irti.
pikkusen avvanta käyttää apuna tuota, pyörittää irti se linssi, niin sitten kun uusi tullut, niin pyörittää uuden linssin paikalle ja se on siinä. Sitten sitä fokuksen sijättää vaan. Joutuu siellä tämmöisen fokuksen kohdalle, mutta sitä, se tapahtuu sitä linssistä pyörittämällä. Että niin helppo operaatio se on! Mutta ei tässä mitään, minä rupean jatkamaan tässä grillaushommia ja tota... On hirveä myrää. Ja minä uskon, että se tuuli niin hirveästi ottaa, kun minä olen tässä puitten suojassa, että ei se pitäisi nyt niin hirveästi haitata tässä videolla, mutta katsotaan, sittenhän se selviää, kun se laittaa niin sanotusti linjalle. Joo. Mutta ei siinä ihmiset mitään. Palaattaa astialle ja tuota... Saatte tämän kerran toivoa. Tämän kerran! Minä yleensä näitä vitun toivomuksia, että tämän kerran saatte toivoa, että minkälaisen videon te haluaisitte ihmiset nähdä. Minkälaisen videon te haluaisitte nähdä mahdollisesti tuota seuraavasta tai näin. Minkä tyylisen, minkälaisen. Saatte nyt päättää. Semmonen video sitten totteut, että otetaan nyt tämmönen sijainto tähän. Semmonen video totteut, että mikä on saanut eniten ääniä siinä kommenttikentässä. Eli joku sanoi ja sitten jos kukaan, missä on eniten niitä peakaloita lyöty, niin semmonen video totteut, että mutta otetaan nyt semmonen, että kuitenkin, että ei mitään vituu suustremmingin syöntiä tai mitään noita paskajuttuja, kun niistä tullut YouTubella varoituksia vaan. Niin kun sinä suustremmin 40 tonnin haasteessa, niin vittu varoituksen antoi siitä. Niin, tuota, semmosia ei pysty tekemään mitään semmosia. Otetaan ne haastehommat pois. Kaikki haastehommat, niitä eläkkeessä ehdottako. Minä en niitä vituu haasteita tie, mutta ihan niinku muuten minkälainen video joku, niin kunhan se ei oo mitään niinku haaste, että minä en jaksa niitä vittu tehdä. Ja niitä pysty mitään tekemään, kun vituin YouTube ei saa sensuroita saada. Niin, mutta kaikki muu. Muut sitten. Mitäs tää ois? Luontovideo. Luonnossa puhun paskaa. Vittu. Etanalle puhun tarinoita. Mitä nyt on? Ja tarinanurkat kanssa. Se on kanssa toinen, niin... Nekin jätettä ne tarinanurkat pois, kun en minä... Ei nyt jaksa aina puhua, kun nussin nyt paskasta persereikkiä, niin... niin tuota... Ei niissä on, niissä nyt ei niin ihmeellisiä ole ennen, että... Nussinut siellä tiellä, niin... Mitä noita ennen puhumaan? No, katsotaan, että mitä sillä ehdotetaan. Katsotaan mielenkiinnolla, katsotaan. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnetaan.